toisen auton, niin sitten hänen osansa siinä erässä on ohi. Mutta monesti on käynyt niin, että vaikka se on 2 pörrää, niin se kolmas saakin sitten sen minuutin aikana ja sitten saada sen autonsa käyntiin. Ja siitä johtuu, että ei vihelletä sitä pois ennen kuin se kolmantena kauheiten liikkunut auto on myös sen minuutin aikana ja täyteen. Otatko jäätelöä? Ostaa tästä vai? Joo, otatko se vanilja mansikka vai mansikka? Vanilja mansikka. Ota vanilja. Ei molemmat ottaa vanilja ja mansikka. Joo. Tää? Meillä on ensikertalaisia täällä tosissaan 4. Numerolla 22 Aivan Jansku. Yritti Lempäälässä jo tulla, mutta sitten kävi niin, että auto ei vaan lähtenyt yksinkertaisesti käyntiin. Ja numerolla 47 Seppo Rämä, hän on 28-vuotias kuljettaja Kouvolasta. Kasteleeko ne sen takia, että on renkaat savua sitten kun sutii? Ehkäpä. Hän on Somerolta ilmeisestikin hyvin